Nais seuraa edullisesti vain 20 senttiä minuutti. Selu Koskinen tässä, moi. Mulla olisi teille täällä pari tutkimustulosta, mitkä selkeästi osoittaa, miten sub-TV-leffojen katselu heikentää ravintola-alaa. Kotona nysväiminen on selkeästi lisääntynyt, kun taas pailaaminen pienentynyt. Mikä vielä vakavampaa, bissen myynti on huolestuttavasti laskenut. Eli, jos olisi mitenkään mahdollista, niin jättäisitte nuo sub-TV:n leffat väliin ja tulisitte baariin pailaamaan. Kiitos. Opedan kokoelma.